Tällä kertaa olisi tykkimäkipäivä. Lähdetään vähän treenailemaan sinne. Nyt ollaan varmaankin yksin koko päivä siinä. Ei se mitään. Alkaa toi homma sujumaan. Onkohan kaikki nyt muistettu ottaa mitä tarvitaan. Tasatyökaluja. Koneet mitä tarvii. No ei siinä. Auto on kyytissä. Renkaita on, pulttikoneet. Mennään Kotkan kautta. Ja sieltä meidän pitäisi saada toi peili sieltä purkuosana. Ilman tätähän nyt ei pysty paljon ajamaan. Eiköhän se tuossa tuu tossa mukana nyt ton matkan ja mahdollisesti saadaan vähän lokareitakin ja muuta osaa siitä. No joo, kello on jotain 8 jälkeen. Tällä kertaa on nukuttukin vähän paremmin. Ei varmaan jännittänyt enää niin paljon kuin eka kerralla. Okei, lähdetään. Kaveri, jolla piti olla peili tohon. Toivotaan, että saadaan nyt yhteyttä. Nyt ei taas kuulunut mitään siitä. Ilman peiliäkään jokin voi ajaa. Niin ongelma oli se, että mulla ei oo osoitetta mihin mennä. Täytyy kokeilla pystyykö soittaa tästä tuon Messengerin kautta. Täällä on 10 astetta lämmintä. Just radiossa sanottiin, että Espanjassa plus 40 ja vähän yli. Kuulemma mittaushistorian kuumin toukokuu. Ei oo täällä näkynyt. Jo Kotkasta löydettiin osat. Nyt meillä on peili. Sieltä löytyy kyllä kaikkea muutakin. Sattumalta kaverilla oli vaikka mitä siellä. Puskuria sun muuta. No joo, Tykkimäellä ollaan nyt. Rata on siis tossa takana. Ja niin kuin näyttää, niin näyttää siltä, että aika yksin saadaan vetää tää päivä. Ellei tässä ketään muita tuu. Puretaan toi auto ja ruvetaan kuppi kahvia ja lähdetään testailemaan. Eka projekti meillä onkin. Tää peili me saatiin Kotkasta nyt. Me laitetaan tää tohon tilalle. Nähdään jotakin. Siihen tuli peili, hieno juttu. Rataprofiili oli sellainen, että tuolta päädystä ajetaan sisään, myötäpäivään kierretään. Täytyy vähän tutustua. Mutta tuolta suunnasta tullaan. Mennään tosta sisään ja sit palataan takaisin. Eli tuota sorapätkää ei ajeta. Lähtee ajamaan vaan ja tutustuu.
ekat vedot vedetty. Alkoi sujuu jo tosi hyvin ja auto pelaa. Tehdään pari tarkistukset. Katsotaan vaan, että etupäässä kaikki pultit ja mutterit on varmasti kunnossa. Mä en viime kerralla niitä vilkassu. Ja tietenkin nämä ilmaiset romurenkaat, niin tää puoli tällä nyt vähän yhden vedon tossa ajaa vielä. Mutta tää on niinku jo tällä kertaa nyt sisäpuolelta sit kulunut. Jos halutaan oikein säästellä renkaita, niin vaihdettaisiin noita päikseen nyt ja ennen kuin vaihdetaan seuraava pari. Katsotaan jaksetaan. Lähdetään jatkaa. Tosiaan vaihdoin vielä sitten ne, jaksoin nähdä sen vaihdoin renkaat vielä ristiin, että ne vähän kestää kauemmin ja pyritään jäähdyttelemäänkin niitä. Yritetään nyt vähän säästää kuluissa. Niin kuin tuossa viime kerralla mä listailin, niin ne kulut vähän meinas karata käsistä. Tällä kertaa me ajetaan ilmaisilla renkailla ja ratamaksukin on todella edullinen, eli katsotaan, jos päästään periaatteessa melkein jopa siihen, että vetoauton polttoaineella tätä pystyy harrastamaan. Ei kauaksi päästy. Pemu ei lähde käyntiin. Niinköhän se perhana bensapumpurelee taas. Mikä se voi polttaa? Onkohan niitä varareleitä siinä vielä niin paljon, että niitä pystyisi tuohon käyttää? Eihän se auto kun alkaa selvittää. Ja voiko sen hyppykaapeleilla kytkeä sen bensapumpun päälle? Että se on jatkuvalla syötöllä päällä. Mitä se voi aiheuttaa? Kuuluuko sen olla silleen? Luulisin, että voi. No, hetkinen. Niin, tämä rele on kai ilmastoinnin kompura. Toi on se polttoainepumppu, mikä nyt kokeillaan kuin käy. Sitten vapaalle. Okei, sit vaan yhtäkkiä lähti. Puristeli sitä relettä vielä. Kunhan tuolla kaapeloinnissa jotakin hämminkiä sit kuitenkin. No, pirssi käy, niin lähdetään ajaa. Joo, Tykkimään rata on ihan todella hyvä aloittelijalle kyllä. Ei tarvii paljon tehoa ja kaikki turva-alueet hienosti tossa. Saa vetää aika rauhassa. Alkoi kuuluu semmonen rouskutus tuolta takaa, että no ei se tän enempää tietysti vaadi. Ja onhan tää jo ihan valmis. Eihän näillä kovin montaa vetoa näillä käytetyillä. Vaikka tuossa jonkin verran pintaa on, niin pari vetoa ja kyllähän se sinne murenee. Joo, toivotaan, ettei sähkö vielä ala tässä piinaamaan. Renkaita kyllä riittää. Eli mulla on noin yhdet romurenkaat tossa vielä ja sen jälkeen ne vähän ajetut uudet Linlongit. Nyt alkoi jo tuossa edellisessä vedossa, tai ei tää edellinen, missä alkoi kuulumaan vaan renkaasta hakkaaminen, vaan se sitä edellinen, niin meni muutamassa kohtaa ja todella, omasta mielestä todella hyvin. Eli hävisi semmonen kiire veivata sitä rattia ja tavallaan tiesi, että näin tää tulee menemään ja pidin kaasun vaan pohjassa ja annoin mennä. Hienostihan se meni. Fiilikset tuli siitä. Vaihdelaatikkokin sieltä pitää pikku rouskutusta, mutta ei se ole tuntunut menoa haittaavan ja ei nyt lähdetä sitä säälimään. Hetkellisesti syttyi moottorivikavalokin tuohon. Sitten toi öljyvalo, toi sammuu kohta tosta. Ja mä uskon, että se on se öljymääräanturi siinä öljypohjassa, mikä jätettiin vaihtamatta. En viittinyt laittaa. Niin 100 se ei ollut sekin. Mutta toi ei syty enää se moottorivikavalo, niin eiköhän se tarkoita sitä, että full send. Visi vuotaa tää
ohjaustehostimen. Tiedä, tarkoittaako se sitä, että siellä on liikaa öljyä vai se sylkee tuolta nestettä jonkin verran. Ja se ei pääse hihnoille, niin eikä se siinä haittaa. Mistä öljyykin mä lisäsin, kun auto oli traikulla. Se oli vähän niinku vähentynyt mun mielestä. Mutta en tiedä, oliko se vähän vinossa siinä traikulla sitten, kun nyt mä katson sitä. Sitä on nyt taas liikaa, kun sitä meni niinku lisäämään. Mutta ei sitä varmaan niinku tavallaan liikaa ole, että eikö näissä ole vähän tarkoituskin, että pannaan vähän yli se ylimmän merkin, niin varmasti pitkissä mutkissakin riittää sitten. Ai että. Mikä se mukavampaa kuin ottaa termariin kahvit mukaan ja lähteä sunnuntaiksi Kouvolaa sudittamaan. Okei, puoli tuntia peliaikaa. Kolmannet renkaat, eli nämä on ne vähän ajetut Linlongit, mitkä oli siis uusia. Näyttää vielä ihan hyvin olevan pintaa niissä. Reilu puoli tuntia ajoaikaa, niin kyllä me nää sulatetaan pois. Ihmeen vähän polttoainetta kuluu, eli mä en oo niinku tankillistakaan saanut menemään sen niinku 2 ajopäivän aikana. Se ei ainakaan suuri kuluerä tässä. Jes, lähdetään sudittaa. Menihän se Linlongi viimein toikin. Renkaat loppu ja ajoaikakin muutenkin loppu, niin se auto. Tuodaan autot raikulle ja lähdetään. Kaikki olisi pakattuna siinä. Lähdetään valuttelemaan Espoota kohti. Tästä ei onneksi ole niin pitkä matka nyt, 2 tuntia. Joo, remmit on kiinni ja akukenkä pois paikaltaan. Ehkäkin pysyy ehjänä, ei mitään hajonnut. Renkaita saatiin siis 3 paria suurin piirtein tohon kuntoon. Ei mitään. Lähdetään takaisinpäin. Joo, päivän summaus. Oli kyllä hauskaa. Ihan todella. Oli makea se rata, kun siinä oli kaikki mutkat kallistettu ja niin siihen pystyi tulla niinku vähän silleen ylikovaa. Ja se silti piti aika hyvin siinä tiessä kiinni. Myös turva-alueet oli isot, että varsinkin kun siihen pääsuoralle tuleminen ja sä pystyt niinku ajamaan, ottaa jo aika paljon vauhtia siihen. Ja jos onnistuu vielä sitten sen koko pääsuoran ajamaan niin kuin oikenematta, eli kaasupohjassa ja vielä sitten sen jälkeiseen mutkaan, kun ehkä mä kerkesin kerätä parhaimmillaan joku 70 vauhtia siihen ja tuut sitten kylki edellä siihen mutkaa kohden ja kun huomaat, että hei, tähän saattaa onnistuukin menemään vielä putkeen ja kaasupohjassa jatkat ja matkustat kyvissä ja nautit vauhdeista vaan, niin olihan se aivan mieletöntä. Ja tää on jo niinku siedettävämpi matkakin nyt lähtee käymään tälleen päiväseltään. Ei paha, 2 tuntia suuntaansa. No mites kulut? Tällä kertaa mennään nyt vähän eri sfääreissä joku viime kertaisissa, eli nyt ajettiin romurenkailla. Mitähän menisi tähän vetoauton polttoaineisiin, jos nyt semmonen 70. Muuten ajettiin ilmaisilla renkailla, paitsi no ne Linlongit oli niin kuin sillä vähän ajetut. Niistä mä oon maksanut. Sanoisiko, että niistä nyt sitten vaikka 60, 130, 20 ratamaksu. Niin ollaanko siinä 150 paikkeilla. Se alkaa jo olemaan jo vähän parempi kuin se edellinen kerta. Joo. Ehdottomasti tonne uudelleen. Mielettömän hyvä rata kyllä tälle aloittelijalle ja vähän
vähän matalatehoisemmalle autollekin. Ei oikein Pemarista jäänyt nyt sitten mitään valittamista ja ei mitään semmoista pakollista kehitettävääkään heti ole tossa. Saatiin onneksi tuossa matkalla Kotkasta kaikki lokareita ja puskureita ja se peilikin, niin pystytään vähän tuota ulkonäköä ehkä kehittää siinä. En tiedä, saataisiin jotenkin vähän ehkä enemmän kilpa-auton näköinen siitä, niin se olisi ihan hyvä. Takaisin taas talleilla. Tässä kerkes kuluu välissä viikko sitten ratapäivästä. Viikko lepopaussia. Nyt jatketaan juttuja. Tarkoituksena siis on olla taas viikon päästä, eli 2 viikkoa tästä edellisestä reissusta, niin taas radalla. Varmaan sinne Tykkimäelle taas. No joo, mitä pitäisi tehdä tässä välissä vielä? Tärkeintä on saada auto käyntiin, eli se relejuttu, mitä selviteltiin jo siellä, ja se on 2 kertaa jo tapahtunut, että auto lähti käyntiin. Mä katoin ton releen, niin kun, näkyykö se tosta? Eli toi on se bensapumpun rele, mikä tuossa reistaili. Ja näitä muitakin siihen kokeili vaihtaa tilalle, se aina lähti käyntiin ja hyppykaapeleillakin bensapumppu lähtee päälle. Nyt mä laitoin sen ihan ensimmäisen alkuperäisen releen siihen ja kaikki taas toimii ihan hienosti. Katoin myös kaikki liittimet sieltä takaa ja johdot, eikä mitään näkyvää vikaa ei löydy niin tuosta hommasta. Eli asia jää nyt vähän mysteeriksi, mikä siinä olisi voinut olla sitten. No joo, seuraavaksi tämä sifteri. Täytyy sanoa, että mä en oikeastaan edes tykkää tästä sifteristä nyt oikein niin kuin ollenkaan, että tää on jotenkin todella karkea vaihtaa vaihteita ja vaikka vaihdelaatikossa on ne uudet kaikki holkit ja helat, eli vaihteet pitäisi mennä aika hyvin sisään, toki sillä voi olla sisällä. En tiedä yhtään millaiset on niin kuin synkrot ja millaiset hampaat siellä on sitten. Mutta ainakin yksi ongelma tässä sifterissä, mitä mä en ymmärrä, että miksi tässä on näin jäykkä. Tässä on tällainen jousijuttu, kun taas niin kuin alkuperäisessä vaihekepissähän ei tässä itse sifterissä ole mitään jousiviritelmää, vaan kaikki se vastus tulee sieltä vaihdelaatikon, sieltä jousista. Niin kyllä täällä nyt kaikki vaihteet löytyy, mutta ei mitään toivoa, että mä uskaltaisin esimerkiksi radalla nopeassa tilanteessa yrittää vaihtaa 3:lta 2:lle. Toisinpäin mä tiedän, että se löytyy ja mä luotan siihen, mutta että sieltä sitten lähdet vetelemään jotakin vaihteita, niin ei todellakaan. Ja siinä Tykkimäen radassa on vielä semmoinen kohta, missä olisi hyvä heittää hetkeksi 2 sisään ja sitten taas jatkaa 3:lla. Eli sitä 2 kyllä tarvittaisiin johonkin kohtiin. Niin mulla on ajatuksena, että mitä jos kokeilisi ottaa ton jousen vaan pois tosta välistä. Se varmaan lähtisi, kun avataan täältä tämä mutteri kai. Ja onko näin? Joo, eiköhän se sitten lähtisi. Mun mielestä sitä jousta tuossa ei niinku pitäisi tarvia, varsinkaan tämmöistä aika jäykkää. Tää on huomattavan jäykkä tää koko keppi tässä. Kokeillaan ainakin. Nyt tästä sifteristä on poistettu siis tää jousi, joka tuolla välissä oli ja käytännössä siis pyrki rajoittamaan tai vastustamaan tätä poikittaista liikettä. Niin mun mielestä se oli niinku turha, koska tässä vaihelaatikossahan itsessään on jo siellä sisäisesti ne jouset, jotka rajoittaa näitä liikkeitä. Eli tuossa kun mennään pakille, niin se on vielä huomattavankin jäykkä. Niin nyt tää jousi sieltä poistettu, niin tää parani niinku ihan todella paljon tää tuntuma tässä kepissä. Ja nyt jopa mä uskallan ehkä varmaan sen 2 ja 3 välilläkin vaihdella tuossa radalla. Aiemmin sitä ei jotenkin uskaltanut tehdä, että varsinkin 3:lta kun 2:lle tultaessa, niin ei voinut kyllä yhtään olla varma, että löytyykö sieltä nyt mikään vaihde. Ja sitten lähdet jotain kytkinpommia siinä yrittämään. Mutta nyt tuohon voisi ehkä luottaakin. Ja tässä näkee myös sen, kun tuossa ollaan 5:lla. Nyt tullaan takaisin, niin se keskittää sen vaihdekepin. Eli tää oli se syy, minkä takia niitä
ja niitä heloja ja puslia vaihdettiin sinne vaihelaatikkoon sisällekin. Ja nyt se on hyvin tuossa 3. ja 4. kohdalla, kun se on keskellä. Nyt on tuntuma kyllä tosi hyvä. Eli selkeä parannus varmasti jatkoa ajatellen. Ennen seuraavia ratapäiviä pitäisi katsoa, onko ruuvit pysynyt tiukalla. No sitten kuulinkin vähän, että tämmöisessä käytössä ne herkästi lähtee tuosta aukeamaan ja eihän sitä kauan tarvinnut katsellakaan, kun täältä löytyy jo yksi mutteri, joka tuossa on niinku ihan huomattavan löysällä. Tää todennäköisesti olisi varmaan rikkonut tämän palan täällä, mikä täällä on, jos ei olisi tuosta huomannut. Harmi, että sen kiristämiseksi me odotetaan ottaa tää alapallo tästä irti, koska sitä ei pysty pitää vastaan. Siellä on kuusiokolopäinen ruuvi tuolla alla. Jaha, näköjään tämäkin on jo löysä. Näitä kiristellessä huomasin, että täällähän on myös nää löysiä, eli täytyy nekin kiristää. En tiedä, ei se varmaan, jos sitä kääntelee, eli näin, niin sehän kiertyy tästä niin kuin kierteillään, mutta ei se varmaan nyt sitä ihan tee silloin, kun kuorma on päällä, ainakaan toivottavasti ei ole tehnyt. Mistäpä sen tietää. Voisi olla tossa vähän pyörinyt ja kääntynyt ja säädöthän muuttuu. Nää pitää lukita kunnolla. Mennään katsomaan. Meillä pitäisi nyt olla täällä rengaskone. Tällainen tarttu siis matkaan Piltemasta. 200-kiloinen laatikko tuossa möhkäle. Näitä on aika paljon näkynyt näissä videoilla, että jengi käyttää, ja tää on ilmeisesti ihan toimiva laite. Käytännössä semmonen minimit täyttävä, varmaankin tonnin hintainen. Motonetti myy myös tonnilla näitä. Mutta joo, eiköhän sitä kelpaa tähän. Varmaan jos ihan jokapäiväinen leipä olisi tästä kiinni, niin voisi harkita jotakin muutakin laitetta, mutta meilläkö ei ole oikeastaan mitään väliä, vaikka pikkunaarmuilla vanteessa tai muuta, kunhan saadaan kumit päälle ja loppuu se ralli, mitä pitää käydä koko ajan siinä rengasliikkeessä. Varsinkin kun mä ajan olla romurenkailla, niin sitä täytyy aika usein vaihtaa. Ja muutenkin työkaluthan on kaikki mukavia. Ei tätä varmaan mitenkään järjellisesti voi perustella tätä hankintaa, ainakaan taloudellisesti. Mutta siinä se nyt on. Mitenhän se saatais tosta nyt tonne talliin? Se varmaan joudutaan tossa osittain purkaa tohon. Tai sitten otetaan se moottorinosti ja yritetään sillä koko juttu saada hinattua. No niin, rengaskonetta on harjoiteltu tässä ihan reippaasti ja onhan se kaikki kunnia niille, jotka tätä päivittäin työkseen tekee. Eli eka harjoitus meni varmaan tunnin verran, että sain hoidettua. Siitä nyt ei enempää videoa. Se nyt on perusjuttu, miten se onnistuu. Näitä romurenkaita mulla täällä tosiaan on Vino Pino, niin näitä nyt sitten
sitten ruveta laittelemaan. Jaha, ja mitä se Autodokki nyt tällä kertaa lähettelee? Jotain Toprania. Pakoputken kanneke. Mä menin heittämään roskiin tän ja totesin, että tää alkuperäinen pakoputken kanneke tonne taakse olisi ihan paras. Tuohon väliin nyt näitä on 2 niin vaan sopiva tanko. Taitaa olla... Joo, siis mä vähän niinku varalle tilasin mitä nää nyt on? Raidetangon päät. Ei se nyt siitä aukeaa. Kyllä mä tiedän mikä sillä on. Raidetangon päät on niinku kaikki jo. Mikäs tää on? Niin tää ohjaustehostimeen. Yksi letkuista. Ohjaustehostimeen toi korkki. No näitä raidetangon päitä. Sitten joku. Tää on mikäli. Riteksi. Kuulostaa halvalta. Ai niin, tilasin jo halvimman mitä löysin. Öljyn tasoanturi, joka koko ajan siellä herjaa öljypohjassa. Eli seuraavassa öljyvaihdossa niin löydään tää sisälle. BMW originaali olisi joku 120 €, niin olisiko tää ollut 17 tai jotain sinne päin. Niin kokeillaan mennä. Sillä ei iso merkitystä ole, mutta joo, ei sillä muuta ollutkaan. Huomenna taas treenipäivä Tykkimäellä Kouvolassa. Otetaan auto kyytiin. Tähänkin alkaa jo vähitellen tottumaan tähän traikulle lastaamiseen. Ei enää tunnu niin pahalta kuin silloin alkuun. Mut joo, toivotaan, että on vähän muitakin tällä kertaa ajamassa Kouvolassa. Mukavahan se olisi vetää vaikka vähän yhdessä siellä renkaita kasaan. Tällä kertaa mennään varmaan pelkästään noilla romurenkailla. Nyt kun meillä on tuo rengaskonekin, niin tossa on noita kasaa, yhdet on alla. Eli periaatteessa 3 paria. Sitten vanteitahan olisi vielä ja kyllä renkaitakin. Et varmaan 4 paria voisi ottaa ainakin mukaan, niin luulisin, että riittää. Taas ollaan Kouvolassa Tykkimäen moottoriradalla ajamassa. Yksi kiekka tuossa heitetty tai pari oikeastaan. Nämä romurenkaat, nyt voisi sanoa, että kaksi kunnon sutikierrosta ja ne on entiset. No joo, onneksi niitä renkaita nyt on aika paljon. Täytyy toivoa, että ne alkaisi vähän kestää paremmin. Meillä sattui hyvä tuuri myös, että meillä on oma vesilätäkkö tässä vieressä, missä voidaan käydä aina jäähyttelemässä niitä ja ehkä saada vähän kestävyyttä. Kokeillaan ottaa tuolla GoProlla vähän videoa kanssa. Mä laitoin sen tällä kertaa tuohon kypärään, kun sitten joku mainitsikin ja huomasin, että se jotenkin ylivalottuu eikä sitten näe yhtään mitään. Vaihdetaan renkaat, lähdetään ajaa. Täytyy vähän vuorotella, täällä on, niin kuin näkyy, niin muitakin kuskeja tuossa vetämässä tämmöstä rallycrossia. Okei, nyt ollaan jo lähtökohtaisesti vähän paremman näköiset renkaat ja profiili korkeammat. Kestää vähän kauemmin 2 vetoa. Mut se oli hauskaa, kaikki sen 2 vetoa. Ilmaiset renkaat kuitenkin. Rengastöistä ei tällä kertaa maksettu yhtään. Tuolla menee kovia kavereita. Nää tosiaan on ihan junnuja
Olisiko jotain? Ei varmasti yli 12 V ollut kaveria tuolla. Painaa menee, pysyis perässä. Vesilätäkköjäähdytys toimii ihan mielettömän hyvin. Nyt ei tunnu, että kuluu ollenkaan renkaat enää. Saatiin vähän muutakin porukkaa tänne. Joo, alkaa kohta olemaan viimeiset vedot, nimittäin renkaat loppuu. Yllättävän paljon niitä menee, eli äkkiä ne romurenkaat on ajettu ja pahimmillaan soralenkkiä, niin me ei voida samaan aikaan olla radalla. Mut joo, yhdet renkaat oli niin, että ne kesti vain 2 kiekkaa ja pidetään vielä yksi lenkki ja sitten ruvetaan pakkaa kamoja. No niin, toinen Tykkimäen reissu tähän samaan videoon nyt jo vedettynä. Kaikki meni tosi hyvin ja autokin edelleen ihan ehjänä. Johonkin kanttariin mä varmaan ajoin eturenkaat, koska toinen eturengas vähän sujottaa, että sillä jotain harjoitusta varmaan enemmän, eli varmaan raidetangon pää on vähän kierro tai jotain muuta. Ja olisi mulla ollut mukanakin ne uudet päät jo, mutta katoin sen, että se pysyy siellä paikalla eikä se nyt ihan merkittävästi haitannut sitä ajamista, niin vedin sitten loppuun. Ja mä en olisi millään uskonut, että mä poltan noin kaikki renkaat siellä, eli siellä oli käytännössä mukana 5 paria renkaat, eli 10 rengasta, ja kaikki poltettiin sileeksi kyllä, että kudoksille asti, eli nippanappa riitti se. No ne oli niitä romurenkaita, en tiedä, ehkä seuraavalla kerralla täytyy vähän miettiä, että löytyisikö niitä ihan vähän parempia, että jos siinä on 2 milliä pintaa, niin varsinkin ne ekat renkaat, niin mä ajoin 2 kierrosta ja silloin sai lopettaa siihen, eli niistä ei paljon iloa sitten ollut. Joo, no mutta jatketaan auton kehittämistä. Tuossa mulla on kaikenlaista osaa, aika paljonkin kaikenlaista, mitä varsinkin ulkonäköä pystytään tuossa kehittämään. Niin eiköhän tässä olisi materiaalia tällä kertaa ja kiitoksia taas kerran. Kannattaa tilata kanava. Suuri osa
katselukerroista tulee ei-tilaajilta, varmaan 95%, niin paina sitä tilausnappulaa siinä oikealla alhaalla, niin näet jatkossakin mitä tässä tapahtuu. Morjens.